Sekin oli Nyt saadaan tosi jännä video. jännä juttu siis toikin, että tolleen niinku häikästää suoraan silmää vittu. Jännästi. Kyllä jännästi tossa vittu häikäsee. Jännä. Kyllä se jännä laite jätkällä. Tosi jännä. Pätkääkään ei ole ryypätty. Ei ole ryypätty yhtä pätkääkään. Jännästi muuten. Monetta päivää. Jännä. Monetta päivää menee. No jännästi viikotkin. Toista vasta menee. 12. Pitkät päällä häikäsee vittu sieltä. Mikä saatana tämmönen. Vähän jännästi lyhkäsi. No nyt. Meni parkeille. Joku info. Jännästi meni parkeille. Tommonen infrapuna rupee siitä. Jännästi meni parkeille koko meini. Aika jännä laite tollain kaverilla. Jännästi siellä ladaumpioita. Joku on jännästi rikkonut ladaumpioita. Olisiko mieleen noin? Perkele jännää. Tää ladaa jo. Aika jännä. On myös tuolle kaupungille rikkoinen pemari. Aika jännä. Tänne tallin pihaan tulee rikkoinen. Siitä on jännästi ladaa. Varmaan on tosi jännä. Jännä homma, no kaikki ammunautot, niissä on aina joku lamppu rikki. Jännästi kato menee rikki. Aika jännä homma. Eiks oo? Mä oon aina miettinyt, miten se voi olla niin jännä. Mikä vittu, tää on joku jännä taas. Täällä on pitkät päällä taas. Mä parkeille jännästi, tolleen noin. Jumalauta, siellä on infrapuna. Jännä laite toi. Mikä siitä tekee niinku niin jännä? Täällä on jännän punainen. Mikä siitä tekee niin jännää? Tuolla on tosi jännä. On se ihme. On se kyllä niin jännä laite. Täällä on jotain kytkymeininkiä. Aika jänniä juttuja nykyään on tarjolla. Mä en kanssa ymmärrä yhtään vittu. Miten se on niin jännää? Hei, tut voi vähän näköjään editoida. Aika jännästi pystyy mulkkaa sun naamaa. Entäs meidän kuski se okei vittu? Vittuinen. Suoraan päin. Ei se mitään. Jännästi On se ottaa. jännä. Miten niin tolle tulee vittuinen? Se ottaa jännästi tällaisia tilanne. Jännä juttuja. On se jännä, että se on tolleen. Aika jännä jätkä. Se on jännästi